Tässä on Mili. Mili heiluttaa teille. Mili on menossa mustikkametsään. On kaunis päivä. Hän hölökkää. Hän näkee mustikkametsän, mutta kiviä on matkalla. Täytyy hyppiä yli. Paljon kiviä. Vielä yksi hyppy. Voi ei, hän joutui suon silmään. Mutta sinä voit auttaa häntä. Hyppää hänen kanssaan. Ei. Yritä ponnistaa niin korkealle kuin pääset. Vielä yhdesti. Noin, hän pääsi kuivalle maalle sinun avullasi. Suossa on tahmeaa, täytyy ottaa isoja askelia. Mustikkametsä on aivan lähellä. Vaatteet ovat ihan mudassa. Milli näkee mustikkametsän. Hän pohtii, kuinka päästään ison ojan yli. Hän päättää hypätä. Ponnista hänen kanssaan. Noin! Milli on mustikkametsässä. Nyt voi tuulettaa. Seuraavaksi pitää poimia mustikat. Paljon isoja sinisiä mustikoita. Auta Miliä poimimaan niitä. Tuntuu, että mustikoita tulee lisää. Niitä pitää poimia nopeammin. Vieläkin nopeammin. Noin. Vatsa on täynnä mustikoita. Nyt täytyy venytellä. Venytellään molemmat kyljet. Kurotetaan kohti taivasta ja kohti maata. Ja kohti taivasta ja kohti maata. Kurotetaan sivuille ja toiselle sivulle. Annetaan itselle iso halipalkinnoksi. Nyt täytyy lähteä kotiin päin. Alkaa tulla pimeä. Täytyy nostaa vauhtia. Mutta matkalla on puita ja ojia. Täytyy väistellä puita, hyppiä ojien yli. Isoja kiviä ja puita. Emme halua törmätä puuhun, täytyy väistellä niitä. Viimeinen puu väistettävänä. Noin. Pääsimme turvallisesti kotiin. Mutta mitä tuo on? Kuulostaa musiikilta. Mili alkaa tanssimaan. Tanssi hänen kanssaan. Mili pitää musiikista. Voiton tanssi. Pääsimme kotiin ennen pimeää ja saimme mahan täyteen herkullisia mustikoita. Kiitos kun autoit Miliä hänen mustikareissullaan. Sinusta oli iso apu. Hei hei hei!